ylisukupolvinen me. Ihminen näkee, niin kun silloin kun sä oot yhden lapsen, niin tulee äiti. Sinun tulee periaatteessa kaikkien lasten äiti. Ja kun mä näen näitä ihania pieniä tyttöjä ja poikia, niin ihan eri tavalla sä ajattelet heidän tulevaisuutta, että onko heillä turvallista, onko heillä töitä, onko heillä jatkossa sellainen elämä, minkä itse on saanut. Itse olen saanut elää todella hyvän lapsuuden Suomessa, 80-luvun Suomessa, jossa terveyskeskukseen pääsi ja kunnat oli velattomia ja perinteet oli kunniassa. Ja koulussa kyllä sitten enkelitaulu, muistatko sellaisen enkelin, joka siunaa, kun tyttö ja poika menee sellaisen sillan yli. Meidän kristilliset arvot oli kunniassa. Koti, uskonto ja isänmaa. Joulujuhla oli hieno asia. Ei sitä keskusteltu, pitääkö se lopettaa. Ei me keskusteltu sitä, pitääkö tiernapojat lopettaa. Eikä me keskusteltu, onko joku linnun nimi rasistinen. Me oltiin ylpeitä suomalaisuudesta. Suomea ei puolusta kukaan muu kuin Suomen kansa. Mä en ollut aikoinaan sanoin, että Suomi on puolustamisen arvoinen maa. Ja sen ainoa puolustaja on Suomen kansa. Meillä oli naispresidentti, joka Ottawan sopimuksesta meni Ottawan sopimukseen mukaan ja kieltää jalkaväkimiinat. Se oli ihan pölvöä, koska kuitenkin Venäjä kuitenkin käyttää niitä miinoja. Ja jalkaväkimiinathan on köyhän kansan hyvä puolustusase ja sillä oli tarkoitus suojata niitä strategisia pisteitä. Siellä tehtiin kolminkertaiset kartat. Ei siinä ollut, siinä ei ole riskiä täällä, mutta se on hyvä puolustusase. Meillä on puolustusvoima. Me ollaan rauhaa rakastava kansa, mutta jos tänne tulee, niin sitten tapellaan. Ja tätä miinapelotetta, tätä miinakauhua ei pysty korvaamaan sillä korvaamalla järjestelmällä, mitä on tehty. Ja diplomatiallakin on silloin tehoa, kun meillä on oma puolustuskunnossa. Sen takia meidän tulee pitää siitä huolta, että meillä on asevelvollisuus pysyy ja meidän oma puolustus on kunnossa. Suomi takaisin tarkoittaa sitä, että paluu perinteisiin arvoihin. Tytöt on tyttöjä, pojat on poikia päiväkodeissa. Ei hämmennetä heidän sukupuolista identiteettiä. Suomi takaisin. Minä sain täällä äsken markan. Soita työnantajalle, jo on väärää mieltä. Sananvapaus.
takaisin, koska sananvapaus, jos meillä ei ole sitä, niin meillä ei ole mitään muitakaan vapauksia. Emmekä voi ajaa omaa agendaa, me emmekä saa maalla mitään vastuuta. Sananvapaus on kaiken demokratian pohja. Meidän tulee pitää sananvapaus itsenäisyydestä. Siellä Schulz ja Merkel ihan innoissaan tekee liittovaltioita ja ajaa Suomesta EU-maakuntaa, jotta meillä ei ole mitään itsemääräämisoikeutta enää itsellä se omiin asioihin. Me ei edes tänä päivänä keskustella, että halutaanko me erota EU-sta vai ei. Miettikää, miten Norja, Sveitsi ja Islantia nyt uhkaitas, jos ne haluaisi nyt erota EU-sta. Ja niillä ei menisi vielä paremmin, jos ne kuuluisi sinne päinvastoin. Ja kerta kaikkiaan ottaa itsenäisyys takaisin, omat rajat takaisin. Meidän pitää saada rajat kiinni, länsirajan samalla tavalla kiinni kuin itärajan. Sveitsin maahanmuuttopolitiikka, Japanin maahanmuuttopolitiikka ja Australian maahanmuuttopolitiikka, ne on onnistunut. Meidän tiemme ei ole Ruotsin tie. Ja minä en ole hakemassa Afrikan presidentiksi eikä EU-presidentiksi. Minä olen ainoa ehdokas, joka on hakemassa Suomen tasavallan presidentiksi. Minä olen ainoa ehdokas, joka on hakemassa suomalaisten presidentiksi. Piikki auki vanhuksille! Piikki auki vanhusten terveydenhuoltoon, lastensuojeluun. Meillä on 2000 asuntoa. Meidän tulee pitää huolta omasta kansasta. Ja piikki kiinni paperittomille ja laittomat ulos maasta. Suomi takaisin, kiitos! Hyvä!